Otetaanpa pikku haastattelukierros. Jaha, täällähän meillä on Pilkki ja Kimmo. No vittu kun meni muuten ihan hyvää, mutta kun meni näkö ihan sohva. Tuleeko kallaa? Saatana, on kuule näkynyt isoja vonkalheita. Paljon huessa. No niin. Me käydään haastattelemassa muita pilkkiöitä. Ja täällä meillä on pilkkiosanottaja Late. Eipä tuu vielä mitään. Onko? Lenkitään se sitä No niin. Se kallaa tuleeko mahdoton? Niin paljonko jaksaa vai repii? Okei. No niin. Nyt on pikku haastattelukierros tässä. Ja täällä meillä löytyy suurpilkki ja Petri. Vittu kun tää on reikää saatana. Jaha. Sairasteet on vittu reikät on, en minä niin käytön mies jaksa. No niin, no. Jaha, täällä on vasta reijänteko menossa. Ne vittu monta tuntia saa takana tämänkin tehtyä. No niin, no miepä tulen kohta, kun otetaan vuoronvaihto, niin mie kävän sen haastattelemaan ensin muita suurpilkkiöitä. Joo. Täällä on kyllä sen näköinen reikä, että sulla on vain jängätä se saatana. Vai just vähän suunnittelemassa uutta reikää. Mä suosittelin sinne. Näyttäisi kun minä olen konultanut tämän Kelekan kanssa, kun täällä on omat kaljat ja puhelimet ja... Tää on oikein kodikkaan näköinen. Eikö ole? Ainoa, että naisia saisi olla sitä käyttämään enemmän. Muuten. Niin naisia saisi olla enemmän. No. Muutenhan se on ihan... No se on kyllä jänksen kairan. Miltä nyt tuntuu? Ihan vittu hienolta. No niin, kiitos. Täältä tähän. Tästä jatketaan.